Ilonen ja minä aiomme viettää täydellisen joulun. Mitä sinä toivot? Me tarvitaan lihapullia, munkkeja, sylttyä, punakaalia, kinkkua ja suklaavanukasta. Ja tietysti paljon lahjoja. Tällaista mä oon aina halunnut. Ja sääkin on aivan täydellinen. Mitäs tähän sanot? Mutta aina ei mene niin kuin toivotaan. Vielä! En pysty astumaan tällä jalalla. Rakas ystäväni oli kipeä. Meillä ei ole piparkakkutarpeita eikä mitään hyvää syötävää. En voi muuttua herkuksi. Perustuu rakastettuun lastenkirjaan. Onpa kaunista. Joulu tulee meille kuitenkin. Jos Ukko Pesonen ei pysty auttamaan, minun täytyy ryhtyä toimeen. Minun täytyy pelastaa joulu. Joo. Kuule, tarvitsen apua. Kosonen on saatava käymään Pesosen luona. Aikaa! Tänne! Viiru ja Pesonen ovat palanneet. Vuoden ihanimpaan aikaan. Hurraa! Hurraa! Tästä tulee paras joulu ikinä! Viiru ja Pesonen, paras joulu ikinä. Mitäs se kettu täältä haluaisi? Jouluaterian tietysti, hölmö. Turha kytätä mun jyviä. Jouluseikkailu koko perheelle. Elokuvateattereissa ensi jouluna.